Moi, Tipilaukku-edustaja Emmi tässä. Tervetuloa katsomaan mun tämän hetken mallista, joka mulla on kotona saatavilla. Eli noudettavissa valkealasta tai sitten tietysti postitettavissa ihan minne tahansa ostajan piikkiin. Ja lähdetään katsoa näitä ihania tuotteita. Tää näppärän kokoinen punainen lompakko on ihana siitä, että tää on oikein tila-ihme, vaikka tää ei ole kauhean iso. Eli tänne saa hyvin laitettua monia kortteja. Sitten tonne vaikka ne kolikot tai avaimet tai mitä kukakin lompakossa kuljettelee. Tuolla on lisää korttipuolta ja tonne sitten sujahtaa kivasti setelitkin. Ja hei, hinnat kiinnostaa aina. Tän hinta on 23,90. Tällainen kaunis punainen sävy. Suurin osa näistä tipituotteistahan on keinonahkaa. Se on todella kestävää ja sillä on niin kuin hyvä materiaali. Sitten hei, kattokaa miten söpö vedin tässä. Aivan ihastuttava. Aika kuitenkin semmoinen unisex-tyylinen, eli käy mun mielestä niin miesten kuin naistenkin käyttöön. Siellä on neppari tuolla, 19,90 on tän hinta. Tännekin saa kätevästi kortteja. Ja sitten täällä näin kaksoislokero. Eli semmonen söpöläinen tässä näin. Sitten hei, nahkainen lompakko. Tää on tyylikäs lahja vaikkapa jollekulle tärkeille henkilöille, kun ajattelee, että tää tulee tällaisessa upeassa kotelossa. Ja on tosiaan aito nahkaa. Huolettuna kestää todella pitkään. Kätevän kokoinen menee vaikka kätevästi taskuun. Täälläkin tommonen nappisysteemi. Runsaasti tilaa korteille. Tän hinta, mä en muista näitä hintoja ikinä ulkoa. Niin tää on 36,90. Eli ei nahkalompakoksi mun mielestä mitenkään erityisen hintava. Ja tuo sitten tosiaan niin kuin näytinkin, niin noita erilaisia korttipuolia täällä näin. Sitten tonne laitellaan vaikka ne setelit taiteltuna tai sitten kolikot ja muut. Eli tämmönen ihanuus sitten. Nämä tipituotteethan tulee Italiasta. Meidän omistajat käy nämä henkilökohtaisesti valitsemassa, eli silloin kaikki laatu on hyvää. Nyt kun kuva heiluu, niin se johtuu ihan siitä, että meidän Vilma, näytetään Vilma kameralle. Meidän Vilma täällä pönttöilee. Eli hän päätti tulla tönimään tätä mun kuvausalustaa tässä näin. Tää oli kilvan pallolla, niin ottaa siihen sitten samalla. Sitten aivan upea. Nämä on ihanan tuntuiset kädessä ja aika lämpöisetkin. Ja näissä on toi, että pystyt sitten käyttelemään kännykkää vastailemaan ainakin siihen puheluun, jos tulee. Niin ihanat hansikkaat. Mulla on itselläkin nämä eri väristä. 19,90 on näiden hinta ja ihmeen lämpöiset. Eli on ihan nyt talvikevenäkin näiden kanssa hyvin pärjäillyt automatkalla. Ei tietenkään mitkään ulkoiluhansikkaat. Siinä hei, noita noin. Ja sitten lähdetään katsomaan meidän laukkuvalikoimaa. Mukavalla hihnalla. Näitä hihnojahan saa säädettyä sitten täällä. Lähes kaikissa tipilaukuissa on toi mahdollisuus ottaa se hihna pois ja vaihtaa vaikka toisenlaiseen hihnaan. Tätä voi käyttää niin, että toi hapsu näkyy kivasti. Tai sitten näin toisinpäin, että on simppelimpi look. Ja tällä laukulla hintaa 39,90. Sisäosa kiinnostaa usein, nyt kurkataanpa vielä sinnekin. Täällä on nämä mun tollot, että jos näyttää, että siellä on jotain. Eli täällä on tämmönen sivuvesku-vetoketju, niin kuin suurissa osassa tipilaukkuja. Ja sitten tuolla noin toi tommonen sivulokerikko. Tässä ei ole sitten sellaista välisysteemiä, kun on pikkunen söpö laukku. Aivan ihana sävy. Ja hei, kannattaa muistaa, että näitä ei tosiaan useampia tuotteita ole kuin se yksi kappale. Eli hihkase heti, jos olet kiinnostunut jonkun näistä ihanuuksista ostamaan itsellesi. Sitten tää punainen
aniinipunainen kaunotar 51,90. Käytetään joko näin päin tai sitten toi hapsupuoli eteenpäin. Täällä ihanat tyylikkäät hihnat saa halutessaan myös olkapäälle. Ja tää on aikamoinen tilaihme. Katsotaanko mitä kaikkea tänne mahtuu. Näyttää sisäpuolelta tuolta. Mutta tänne kun lähdetään laittamaan, niin tänne voi laitella eväsrasia, juomapullon. Muuten me laitetaan kalenteri on lähes joka naisella aina mukana. Sitten tietysti kännykkä. Ja vaikka tosta meikkipussi. Näin on nyt kauhean järjestelmällisesti täällä näin. Meillä on täällä järjestelmällinen ihminen, mutta ne mahtuu sinne loistavasti. Ja sit jos avaat tuota pohjaa, niin kuin sillä mä en viittinyt, kun tää on kuitenkin jollekin ihanuustulossa, niin sen kummemmin tätä avata, niin tämähän vetää vielä paljonkin enemmän sitten sisuksiinsa. Eli sillä aivan loistavan kokoinen laukku. Ei kuitenkaan liian iso, vaan just semmonen sopiva moneen menoon. Ja niin makea väri. Sitten on hei jotain super söpöä. Tästähän saa sitten otettua tän näin säännöt, ettei naarmunnu. Siellä on tällainen tätä väriä oleva kantohihna. Eli meidän pupulaukku. Kattakaa nyt miten söpöläinen tää on. Ja ihana pehmeä. Tää on niinku kaikkien juhlien takuuvarma katseen naulitsija. 39,90 on tän hinta. Ja no, mullahan on siis nää ja mitenkään erityisen jälkeen, mulla on vaan nää käsiongelmat, niin kuin osaa ehkä tietää. Ja täällä sisäpuolella sitten ton näköistä. Ja tadaa! Täälläkin ihana hihna. Siinä on tommosia helmiä, jonka saa sitten laiteltua tänne kiinni. Eli aivan ihastuttava kokonaisuus. Tää on niin makea. Ja vaikka tosiaan juhlakäyttöön. Miksei arkeakin piriskelemään. Sitten hei. Täältä näin ruskea kaunotar 61,90. Tupsun saa halutessaan pois. Eli jos ajatellaan, että sitten kun kevät tulee, on vähän ehkä toi tupsu se tuo sellaisen talvisen fiiliksen. Se voi ottaa pois. Tai antaa olla ihan miten kukakin haluaa. Ja sisäpuolelta täällä on taas näitä mun täytteitä. Otetaan nyt vähän pois, että näette. Eli täällä näyttää sisäpuolelta täältä. Siellä on toi tommonen välikappale. Sivussa vetoketju. Ja sitten täällä puolen noin tollaset lokerit. Eli aika peräs laukku sisällöltänsä. Ja täälläkin tulee pitkä hihna, niin kuin suurissa osassa tipilaukkuja. Että täällä halutessaan se sitten niin kuin täällä lisäksi niin ihan sillä pitkällä hihnalla heitettyä sitten. Sitten täältä näin vihreä ihanuus. Tässä on mun mielestä jotain makeita, kun tää on yhtä aikaa niin sairaan söpö. Ja sitten tässä on kuitenkin asennetta. Just oikein ihana laukku. Tämäkin pitkä hihna, jonka voi halutessaan ottaa pois tai laitella sitten ihan normaalisti. 57,90. Tää on tämmönen vähän pehmeämpi materiaali. Hauska eläväinen pinta. Ja täällä on sitten ton näköiset sisukset. Ja jos ajatellaan tämän kokoa nyt, niin tänne mahtuu hyvin kännykkä. Menee ihan niin kuin näin päin. Mulla on siis harvinaisen kookas kännykkä. Eli useimmilla on vähän pienempi. Sitten mahtuu hyvin meikkipussia ja muuta sellaista. Että ihan semmonen käytännöllisen kokoinen laukku arkeen tai juhlaan. Tässä sitten pitää aina väliin tyhjentää näitä laukkuja, että ne voi näyttää muidenkin laukkujen kanssa noita puhelimia ja kalentereita ja muita, mitä mulla on. No niin, menettäs pikkuinen minun Vilma täällä ihmettelee, että mitä lie oikein tee. Sitten tämä punainen kaunotar. Siinä on hauska toi lompakko, tai voihan sinne avaimetkin vaikka sujauttaa, tai mitä kukakin haluaa, kortteja. Ja sen saa halutessaan tosta napattua pois. Tää on muutenkin niin monipuolinen laukku, että tää on niinku aivan ihmeellinen.
sisäpuolelta näyttää tuolta. Sielläkin on noita täytteitä, että se näyttäisi vähän enemmän siltä, kun ne käytössä näyttää. Noin. Eli sivuilla tosiaan lokero ja sitten toi vetopetitasku. Sitten sieltä löytyy tämmönen. Tänne sä laitat vaikka sun kännykän, lompakon, ne tärkeät jutut, jotka sä tarvit aina mukaan. Ja sitten sä voit laittaa tän hihnan siihen. Tai sen voi laittaa myös isoon kassiin kiinni. Ja kun sä oot vaikka bussimatkalla, tai jos sä tarvit vaan ne kännykät ja lompakot ja muut mukaan, niin sä voit napata tän sieltä ja jättää sitten tän isomman veskan autoon. Eikö se ole aika kätevää? Ja sit jos halutaan vielä käyttää iltalaukkuna tai lompakkona, niin täältä löytyy tämmönen söpöliini. Sitten jossa on myös toi oma hihna. Eli monta yhdessä. 1, 2, 3 yhdessä. 4, koska siinä on toi lompakkokin vielä. 4 yhdessä tuote. Aika ihastuttava. Ja hei, jos tykkäsit tästä mallista, mutta punainen on jo sun juttu, niin tästäpä on myös sitten musta olemassa. Eli sillai värivaihtoehtoa tässä mallissa löytyypi. Mitäs sitten? Tuolta tommosta. Tässä mä en ole nyt kokonaan avannut tätä hihnaa, mutta tämänkin saa pitkäksi. Saa säädeltyä monen kokoiseksi myös niin, että se menee tosta sitten loistavasti. Tän hinta 56,90. Täällä näin tulee reilusti tilaa. Sisällä ihastuttava vuori, toi jakaja ja molemmin puolen sitten noi sivut taas, että saadaan vetoketjun taakse tai sit sujauteltua jotakin tonne. Tämmönen simppeli tyylikäs laukku. Tännekin mahtuu esimerkiksi toi juomapullo niin ihan vaivattomasti. Eli just semmonen kätevän kokonen. Esimerkiksi ihan arkikäyttöön. Mä aloin miettiä, että sanoinko mä ton musta ja punaisen laukun hinnat. Jos en sanonut, niin otetaan kertaus. Tää on tätä, kun ei aina itse muista mitä puhuu. 66,90 oli toi 4 yhdessä. Ja tän hinnan mä taisin sanoa, mutta kertauksen vuoksi 56,90. Ja tästäkin hei saa halutessaan napattua ton pitkän hihnan pois ja vaikka vaihdettua erilaiseen hihnaan. Sitten on tää söpöys. Ollalaa. Tää rosetin saa halutessaan napattua kokonaan pois. Ei siis tarvitse nostaa, vaan täällä on klipsillä, niin sen saa pois. Ja sitten tässä tulee tämmönen simppelimpi laukku. Tai sitten pidetään toi tyylikäs rosetti siellä antamassa ihastuttavaa ilmettä tälle laukulle. Ja sisällä ton näköistä. Eli sillä taas kätevästi saa eri osioihin sitten mitä kukakin tää kuljettelee, lompakkoa, kännykkää, muuta sellaista. Ja täälläkin siellä on nyt vähän täytteitä, niin mahtuu vaikka tää eväsrasia sitten tarvittaessa tänne. Täälläkin tulee mukana pitkää hihnaa, eli saadaan halutessaan olkapäälle sitten laiteltua se laukku myöskin. Niin kaunis ja herkullinen. Ja tän hinta tosiaan on 66,90. Sitten hei, viikonloppumenoihin aivan loistava laukku. Saat halutessasi tällainen olkapäälle tai sitten voit laittaa nää yhteen tosta, napsahtaa neppareilla ja kantaa niistä. Tämmönen hyvän kokoinen, että tänne varmasti mahtuu viikonlopun kamppeet, vaihtovaatteet, pyyhe, mitä tänne tarvitsisi, mekkipussi, mihin oletkaan menossa, niin sen mukaisesti. Korkataan tänne vielä sisälle. Eli täällä näin siisti vuori ja tuolla sivutaskualla. Laitat sivuvetskari taskua ja sitten täälläkin toi tommonen lokerikko. Aika ihana. Nämä on ollut ihan super suosittuja, pidettyjä laukkuja. No niin, sitten jos jatketaan täältä näin. Täällä kaunista sävyä. Tämmönen pieni laukku, 53,90. Aivan ihastuttava sävy tuo mun mielestä siihen vähän sitä jotain.
Ja kurkataan tännekin sisälle. Koska täältä painossa paljastuu myös toinen laukku. Eli tää on nyt tällaisella sivulokerolla vaan, kun on aika pieni laukku kuitenkin. Ja täällä sitten toi pussukkalaukku. Ja sitten on vielä tämmönen, että voit laittaa tänne avaimet, kolikoita, mitä tahansa ja halutessa laittaa sen sitten jonnekin roikkumaan. Tää helisee. Ja tää helisee siksi, että tää on tähän pienempään laukkuun saa halutessaan ton hihnan, niin voi sitten käytellä sitä vaikka juhlakäytössä. Tää on just se kokoinen, että menee kätevästi vaikka juhliin. Ja tännekin hei mahtuu, kun aina on se ongelma, että mahtuuko kännykkä. Että kun kännykän saa mahtuu, niin sen jälkeen aika moni asia on hyvin. Ja sitten sinne mahtuu hyvin vielä vaikka huulipuna ja vähän jotain peitevoidetta tai mitä kukakin kantaa, puuteri sitten mukaan, jos käyttää siellä juhlissa esimerkiksi. Ja sitten on uudestaan tosiaan tonne noin toi kokonaisuus. Sitten täältä näin sinistä elämään. Wow, tää on niin sininen. Sinisen ystäville. Tätä voi halutessaan pitää tällainen, miksi tätä sanotaan? Crossbody-laukkuna. Löytyyhän se sana. Siirtymällä vetoketjujen paikkaan, niin saa erilaista ilmettä tähän hyvin. Ja sitten jos tykkää tästä hihnasta tai haluat välillä vaihtelua, niin täällä on vaihtohihna tuollaisella kuvioin. Ja tulee heti erilaista ilmettä. Täälläkin vetoketju, tasku tuolla sisällä ja sitten tietysti tässä eessä tommonen pikkunen tasku. Mä laittaisin sinne avaimet, kun muuten mulla on avaimet aina hukassa, niin ne pitää olla aina jotenkin erillään. Ja sitten tuolla takana, jos ajatellaan, että haluat jotain erityisen turvalliseen paikkaan kehoa vasten, niin se on hyvä tossa. Tai sitten säädellään tätä hihnaa, tätähän saa isommaksi pienemmäksi, niin tätähän pystyy käyttämään myös ihan tällaisena olkalaukkutyyppisenä. Sitten tänne serkkuja, sanotaanko vaikka niin, hyvin samantapainen. Tuolla toi pussukka, sen saa halutessaan irrotettua tosta. Ja täällä myöskin sitten sisällä toi tommonen vetskari juttu ja eessä. Ja samalla tavalla saa joko olkalaukkuna tai crossbodina tai osa on käyttänyt näitä myös vyölaukkuna. Sitten hyvin säädettävissä. Ja samaa perhettä on sitten myös tällä makealla koristeellisella hihnalla oleva toi sävy ja sielläkin toi kukkaro mukana. Näitten hinta, sanoinkohan sitä, 39,90. Tarkistetaan vielä ton sinisen ihan uuden hinta täältä. Joo, 39,90 sekin on. Sitten täältä 2 samanlaista eri sävyistä laukkukaunotarta. Näiden hinta on 33,90 kappale. Saa halutessaan napattua ton hihnan irti, eli nämä on niin sanottuja lompakkolaukkuja. Tänne voit laittaa sitten kaikki sun kortit. Se nousee tuolta kätevästi ja vaikka sen henkkarin. Loistavasti. Sitten täällä on lokeroa tuolla. Ja sitten on tää isompi puoli. Täällä näin. Ja nyt täytyy sanoa, että kokeillaan. En ole aivan varma, että mahtuuko mun kännykkä tänne. Jännitys tiivistyy. Joo, menee se. Kyllä se menee asettelemalla. Eli lupaisin, että kaikki kännykät mahtuu tänne sitten hyvin. Eli tosiaan tää ruskea, oranssiin vivahtava sävy ja sitten on ihan tossa noin sinisävyistä. Myöskin aika tumma sininen, että näyttää melkein itse asiassa mustalta, mutta jos laitetaan tuohon mustan viereen, niin sitten huomataan, että joo, sininen se on. Mutta tosi hyvä sinisen sävy. Sitten hei, vaikka uuden vuoden juhliin, tiedättekö? Niin makea. Crossbodina, käsilaukkuna. Lähet ysärit bileisiin.
sitten laitetaan tällainen työlaukkuna. Ja täälläkin vetoketjuja siirtelemällä saadaan vähän erilaista ilmettä tähän. Ja samalla tavalla kuin noissa serkuissa, niin täällä on sitten tuo vetoketju. Vedää, kattokaa. Täälläkin on vaihtohihna. Jos et aina halua kokonaan bling blingiä elämään, niin sit voi laitella tuommoista koukerokuvioista hihnaa sinne tuomaan vähän erilaista näköä. Ja tän hinta, hei, tuolta löytyy lappu 39,90. Sitten katsotaan seuraava tuote. Täällä noita käteviä pikkulaukkuja. Täällä ei ole siis sitä korttijuttua, mutta muuten aika saman kokoinen ja tyylinen idealtaan kuin toi äskeinen laukku. Ihana vuoritus, mun mielestä tää raita on niin kaunis. Halutessaanhan tästäkin saa napattua sitten tän hihnan pois ja piettyä sitten kädessä sitä. Ja täällä on tää korttipuoli, nyt tää täältä ei nouse, mutta näytän näin. Eli tää on kiinteästi. Eli tännekin saat ne kortit laitettua hyvin sitten talteen. Ja tän hinta 29,90. Kätevän kokonen. Mahtuu taas se kännykkä hyvin sinnekin. Ja täälläkin kun useita osioita, niin saa hyvin mahtua kyllä sitten kaikkea muutakin kuin sen kännykän. Sitten hei. Tätä on mennyt paljon nuorille ja miehille ja naisille ja kaikille. Hahmotushäiriöinen laittoi tän nyt ihan väärin. Älkää kauheasti naurako mulle siellä, mutta eikö se ole hyvä, kun on vähän jotain hurjaa? Ei näin. Crossbodyna tämä hauska laukku. Etutaskuun laittaisin taas ne avaimet, jotka muuten aina hukassa. Ne on kätevästi tuossa, nyt pysyy varmasti, kun sinne ei laita mitään muuta, niin sitten ne pysyy siellä tallella. Sitten täällä näin. Haluaa jumita toi. Ei jumita siis vetoketju, vaan noin laput. Tuolla tommonen lokero. No. Meidän täytteet jää väliin tänne näin. Vetoketju toimii hyvin. Ja sitten tää iso puoli. Täällä näin. Täällä on vielä lokero. Sinne voi suojattaa vaikka sen kännykän, niin se löytyy helposti. Ja tuolla sitten vetoketju puolta. Ja tännehän mahtuu hyvin myös sitten vaikka toi juomapullo. Menee ihan kätevästi. Eli on sillä ihan hyvän kokoinen laukku kuitenkin tämäkin. Ja voidaan halutessaan. Nyt mä oon korviksista kiinni. No, ei taas eka kertaa. Voihin tätäkin halutessaan sitten käyttää ihan olallakin, kun säätelee vähän hihnaa sopivan mittaiseksi. Sitten täällä näin tämä söpöliini. Tässä on tämmönen, miksi tätä sanotaan, ramehihna. Ton näköinen tuolta puolen. Täällä on vähän tuossa vetimessä sitten laitettu tuommoista asenneen hapsusysteemiä. Ja täälläkin pitkää hihnaa, että saadaan se halutessaan sitten olkapäällä. Otetaan täältä vähän. Täällä on paljon kaikkea täytettä. Näette sisäpuolelle, eli siellä on toi vetoketju, tasku ja sitten noin tämmönen lokerosysteemi. Siellä niin todella söpö sylttilaukku. Mahtuu hyvin kännykkää ja pientä meikkipussia ja semmoista kaikkea tarpeellista, sellaiseen arkeen hyvin soveltuva tyylikäs laukku. 39,90 ja tänään saa tämän hihnan myös sitten pois, jos ei tykkää siitä rannehihnasta sitä kantaa. Sitten hei, viimeisimpänä, nyt ei vähäisimpänä, tää söpö laukku. Pidetään sitä olkapäällä, laitetaan se tosta noin, miten kukakin tykkää käyttää, näin päin tai näin päin. Täällä on siis runsaasti näitä lokeroja. Kaunis tämmönen vihreän sävy jatkuu täällä vuorissa kivasti ja tuolta sitten näytetään tuoltakin. On taas noita mun täytteitä, että tää näyttää vähän paremmin. Eli täällä ei ole niitä sivulokeroita, vaan on noi osiot, mihin saa kätevästi sitten laittaa vaikka kännykkää ja meikit ja mitäs tänne laittaisi? Avain.
muuta sellaista. Tai itse asiassa nämä avaimet tulisi mulla ainakin tänne. Tää on just semmonen sopivan kokoinen. Mutta tivava, mutta pieni, kompakti laukku. 34,90 on tämän hinta. Hei, siinä oli tämänhetkinen mallisto. Laittele mulle äkkiä viestiä, jos löysit itsellesi jotain kivaa sopivaa, niin saadaan sulle sitten laukkuihanuus varattua.